Mistä alkaisin, jos susta kertoisin? Joku toinen kertois kai kauniimmin. Mut joka askel, jonka otat pois päin musta, on kuin kehosta nois irti. Mieli huutaa silti. Voiko tunnetta elää meitä pidempään? Mut eihän siihen kukaan anna vastausta. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei tunnu jaloissani mua. Voisin tehdä laulun kauniin tai kodistani valmiin, mut ilman sua ne ois seiniä vaan. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei riitä linnun ratakaan. Voisin tehdä kodin kauniin tai laulustani valmiin, mut ilman sua ne ois sointuja vaan. Jos nähdään sama unta, niin onko se ees unta? Jos samaan aikaan samat sanat sanotaan, niin puhutaanko silloin siitä kohtalosta, jota kyynisesti mietin, mutta tavallaan me tiesin, että maailman kaunein päivä on se, kun sä jostain pohjan alta pois mut nostat. Hei rakas, kerro mulle,